Voi hyvä veljestä Paletta. Eihän se oikein käy tuo minun kapoja. Kuule. Laskitsee monta pulloa meitä jää sinne hankkeen. No 8 isoa ja 3 pientä piti olla. Silloin se riittää. Nyt voidaan pitää te papseja. Ei, kato, hyvä väli, miten pitkä sana. Kato, mitä tossa lukee? No mä oon niin toimittanut, että siinä tossa lukee. Minä osaan lukea. Mun jää vaan lasit kotiin kirjoituspöydälle. Kirjoituspöydälle? No kirjoituspöydälle, tiskipöydälle. No sitähän miekin. Eiks me voitais mennä sisälle? No mitä me osia tehdä? Ei siellä ole kuin kirjasto. Lämmitellään. Perkama! Mut on käännetty! Viety Lotta ja Keklu! Mitä tehty? Viety Lotta ja Keklu! No tätä se nyt tek! Tän se tek! Ei se mikään ihme oo, kuule. Tuossa lukee. Romanikääntäjiä kokkos. Siellä on syyllinen, nyt mentiin! Kuule, älä huoli. Minulla on kuluttaja-asiamies mukaan. Me tehdään kuule oikein terävät valitukset tästä asiasta. Niin me tehdään, hyvä veli. Näytetään mitä on opittu, kuulee. Suomi Veitsiseurassa toissa vuonna. Näin me tehdään. Tule! Ja siellä puhettani vie kirjaimen. Varmasti! Herra! On siellä ketään?